Moikka vaan kaikki, tervetuloa kanavalle. Kiitos kaikille uusille tilaajille, kommentoijille. PS, paperittoman palvelun laajentamisesta. Täysin vastuutonta. Perussuomalaisten kansanedustajat tyrmävät palveluiden laajentamisen laittomasti maassa oleville vastuuttomana ja Suomen edun vastaisena. 100% samaa mieltä. Eduskunta keskusteli torstaina kansanedustaja Susanna Huovisen kanssa ST jättämästä lakialoitteesta, jolla halutaan tarjota maanlaajuisesti kattavasta terveydenhuollon palvelu muun muassa laittomasti ilman oleskelulupaa maassa oleville henkilöille. Susanna Huovinen on vitun vajaäälyinen suvakki mamojen puolustajalle pellelehmä. Kyse on siitä, halutaanko yhteiskunnan tarjoavia veronmaksajien kustantamia palveluja laajentaa koskemaan myös laittomasti maassa oleskelevien henkilöitä. Perussuomalaiset vaativat, että verovarat kohdennetaan suomalaisten hyväksi, kansanedustaja Sami Savio PS sanoo. Ja muistakaa nyt se, kun mä oon nyt tehnyt noita videoita noista vitun sarjalaa haluajista Suomeen. Ja ihmiset haluaa, että sarjalaa kirjoitetaan käyttää Suomenkin oikeusjutuissa ja jne. Ja kun te haluatte vielä noita vitun paskapäitä lisää tänne näin, niin voitte vaan kuvitella, miten vitun vaikeet niitä on rupea saamaan sitä vitun sarjapaskaakin ulos pikkuhiljaa täältä Suomesta. Perussuomalaisten kansanedustajien mielestä palvelun laajentaminen olisi merkittävä vetovoimatekijä laittomalle siirtolaisuudelle ja pahentaisi entisestään tilannetta, jossa Suomessa on tuhansia henkilöitä luvatta ja viranomaisten saavuttamattomissa. Laittomasti maassa oleskelijoiden määrä kasvaa jatkuvasti. Ongelmaa pahentaa hallituksen löyhä maahanmuuttopolitiikka, Savio sanoo. Se on todellakin. Kaikki nuo vitun nykypäättäjät, hallitukset ja se, että vittu helvettiin sieltä paitsi tietenkin Halla-aho. Kansanedustaja Jani Mäkelä, PS, epäilee, että laittomasti maassa olevilla, mikäli esitys menee läpi. Jos sisäministeri arvioi, nyt on 2500 sellaista henkilöä, jotka tämän piirissä olisivat, niin montako niitä henkilöitä mahtaa olla ensi vuonna tähän aikaan, kun näitä kielteisiä turvapaikkapäätöksiä saaneita ei edes saada maasta poistettua, Mäkelä kysyy. Laillisuusperiaatteessa on kyse siitä, että Suomen laki määrittelee sen, kenellä on oikeus oleskella maassamme ja toisaalta, että vailla oikeutta olevien tulee poistua maasta. Meidän ei tule tunnustaa laittomasti maassa oleskeville oikeuksia, esimerkiksi sosiaaliturvaa tai muihin laillisesti maassa oleville kuuluviin etuuksiin, perussuomalaiset sanovat. Ja mä olen ton kanssa niin 100% samaa mieltä. Käydään katsoa, onko täällä. No ei ainakaan tässä näkynyt paljon suvakkeja. Ja Laura Huhtasaari tietenkin kuuluu olla siellä. Kaikki muut voisi heittää helvettiin. Kaikki, ketkä on vittu maahanmuuton puolella ja kannustaa maahanmuuttoa tänne näin, kaikki, ketkä haluaa antaa ilmaista rahaa niille hullulaille, kaikki ne pitäisi potkia vittuun tuot vittu eduskuntapalveluista.